Tulitko siihen jo syömään? Näin aivoin. Katso. No mitä? Oletko se vähän laisalla päällä? Sen meni. No siinä sitä kakrua on. Stauchassa. Syökyä. Elkyä torakkua, hei. Kyllä sitä riittää teillä molemmilla. Mitä se sieltä löydät? Lumen kesältä. Kevätkin kohta jo tulou. Tää siulakin on tullut jo pikkaraini pruuni pilkku silmän yläpuolella. Kaitsie vielä ihan vaihan väriä. Vielä olla lumet hyväisesti muassa. Tää valkea väri on justi passua ja siinä se on mukava syödä ikkunan takana. Suot sie heinä. Mie illalla kaikitsit tuon. Tai kakrua niisi. Hyvä kaikkien on. Mitä se rupesit kuuntelemaan? En mie mitäkänä kuule. On siulla vesselä tuon jokka, kun se liikkuu samassa kuin siellä syvän mutsmutat. Sie myös syttua sen ativoi. Olet se semmonen hyvä, että söini pikkarainen valkea palloni. Ylen vähän on tuota heinää tänä päivänä, kun en ole vielä kerinnyt sitä tuuvan lisyä. Kasuapihan siitä. Hoti vähäsen ottuatta syödä. Tai ihuailla maiselmia. Minun luotima keiju siinä ikkunalla niisi makuau. Meinuatko se lähti jo matkuamaan? No, mene tervehenä. Tule toitsi.